Kirill Yezhov, Finland. Kirill has been passionate about music from a young age. He is a finalist of Sanremo Junior 2023, a regular participant in vocal competitions in Finland, and a winner of the Golden Symphony Award at Riga Symphony 2023. Myös myrskyssä tartuma ja muoto, ja Janin silmin leudut tulet kiinni meren ankara työ, heihin merkinsä lyö, heihin merkinsä. Sana turha ois ja joutalauseet pois. Voi aavistaa vaimuotoisen mieleen. Hän tuntee tuulen joka miehen matkansa. Katso hän lähti jää. Vielä tyyni on vielä tyyni on kun saapuuta sallinen, hän on kun mies naistaan tuntisi enemmän. Rannalle suurimmat sijoistansa tuo, huutaen eivät ne karkaa suomusta nuo. Katsetta arkaa vaimon hän luo, karkeaa sarkaa kosketelleen, kertoo mies terveisiä myrskyjeen. Opeluodolla kieleen, puhe turha on ja lauseen tarpeeton. Mies aavistaa liikeherkän mieleen, kun nousee aamu joka miehen matkansa. Katso